Pelaan nyt FIFA ja mutta mulla on tosi hyvä joukkue. Mä aion pelaa yhtä peliä, mutta missä se on? Mä oon katsoa eka mun tiimi. Horrible. Mitä mä teen yhtään? Ei se väärin. Meneekö mä tonne? Ei mulla oo siellä mitään. Mitä mä nyt tekisin? Mä menen tonne ja sit tohon. Sitten bla bla. Miksi mä saan bla bla? Olku, miksi otat videoita? Tää on mun oma talo. Sitä paitsi me molemmat ollaan koululaisia. Olku ja mä. Samalla luokalla. Niin, me ollaan oikeesti. Katsotaan mun tiimi, joo mä tiedän mun tiimin, jos siellä on Ronaldo, Kevin. Miksi tää tiimi on niin huono, mikä mun vasta? Kaikilla on toi pelaaja. Tää on hyvä. Yes, I'm gonna win this game, bruh. En mä ollut katsoa sun videoita, Olkku. Miksei? Siksi. No niin ottavia. Miksi? Siksi. Oliks toi Zidanin maali muka vasuri? No en tiedä. No on vasuri, power shotti. Mä johdan 1-0, bla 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 bla. Miksi niilläkin on Zidane? Mä en nähnyt niin tiimissä Zidania. Mitä sä teet? Mä aion vaihtaa. Who are you? Wait a minute. Who are you? Mennään täysiä. Let's go. Let's go. Tackle. Yes, I tackled. Kerpa. Mikä toi nimi on? Ice. Ui, mä tein blokkausmaali Zidanille. Miksi Zidane on melkein kalliin? Okei. I'm gonna show you a red card. Yes, a red card. Tacos. Let's go tackle. I'm gonna tackle Okei, you. tää on mulle pari. No niin. Ota tässä. Let's go. I'm gonna score in the 90th minute. Why did I say 90th minute in the halftime? What are you dancing for? Why did you shoot a gun? Aatapa tee. That was in the gun. You did like, way. Ei, tästä tuli niin tähän on. Mitä sä teet, Olkku? Videota. Mä luulin, että peli loppuu, guys. Mene. Me molemmat ollaan ykkösluokalla. Käsiksi ja Olkku tämä. Kato tota naavaa. En mä voi katsoa, Olkku. Mä pelaan.
Tiesitkö että mä pelaan Tiesitkö että mä pelaan pleikkaa? Mä pelaan pleikkaa täältä. Mä pelaan pleikkaa. Eli No iks sä nää? Tää on mun pelihuone. toi ei oo pleikka. On! Ei oo. On. Tiesitkö sä tolkku huijaa kaikki? Sä tee videota. Teen! Miten missä? Se on toi on pleikka. Koska pleikka on semmonen iso kirjaimi. Ja kato. Mä tiedän. Haluatko sä tää tän videon? Nope. Miten mä oon tehnyt 5 minaa jo? Tää video on 5 minaa jo. 5 minuuttia, 5,5 minuuttia. Tää meni jo 5,5. 5,5 minaa. Miksi nyt on yö jo? Mä katsoin ikkunasta nyt ja nyt on yö. Hitsi. Miksi kaikki tekee tällä laulua? Ui mikä saksari! Katso tätä saksaria, sun täytyy katsoa. Katso. Toi oli vaalisaksari. Saksvalla. Mä johan 6-0, Herra Jumala. Herran Jumala. Tiesitkö, että mulla on äiti? Mulla ei oo äiti, mun äiti kuoli just äsken. He got run over by a car. Miksi Zaka menee pois? Meneekö Zaka? Ei mene. Joo, Zaka menee pois. Mä johan Miksi sä seisot mun sohvalla? Miksi sä seisot mun sohvalla? Kuoliks sä, Olkku? Yes! 8-0! Yes, 8-0! Come on! Ja siksi, että mä menin tänään uimaan ja mä koskin pohjan päällä ja mä myös tein veden alla kuperkeikka. Se on helppoa. En mä puhunut sulle, kun mä puhuin mun subscriberille. Oikein. Arra, kuinka monta laikkia mulla on? No, 7000. ei oo vielä se. On. Ja Mut sä oot lähettänyt sen video sitten sulla. miten mä lähetän tän? Sun täytyy auttaa mua. Mut tää peli loppuu ainakin. Noin. Ai. Mä otan sen pois siitä, joo. Ja hei. Ja remember fish. Oikein, sä osalla YouTubea ja... Voitko sä subscribea nyt? Ja heippa. Oh my god.